Soitto seis. Pettäjän tie on tuskainen, käy harhaa. No soittakaa ja säästäkää, saatana, kai te tämän osaatte. Pettäjän tie on tuskainen, käy harhaa. Aimo, annapa olla, kato. Tulepi paha mieli, läpillaan juhli. Annapa mulle se mikki. No eihän tässä nyt tarvitse tappelemaan ruveta. Menepä vittuun siitä. Elää puhu rumiin, kun anna mulle se kapula. Minähän sanoin, että menepä vittuun siitä.